Pasi moi. Tässä on Käkiwood kännytuki avaimen perä. Ja tämän idea on se, että saa kännykän pystyy pöydälle tolla lailla ja tätä on 3 eri sävyssä. Tällä hiili, latte ja valkea. Ja sitten tätä saa myöskin omalla logolla tarvittaessa. Ja tässä on niinku 2 erilaista koloa tässä näin, eli tossa on tuolla ohkaisempi, jos on ohuempi puhelin. Ja sitten jos on silikoonikuoret, niin käy tähän. Tai sitten myöskin jos haluaa makaavampaa asentoisen puhelimen, eli jos katsoo vähän ylempää. Ja sitten tätä tietysti tarkoitus on se, että voidaan käyttää, niin jos käyt jossain kahvilassa ja sitten sun tarvitsisi joku videomiitti siinä hoitaa, niin silloin sä saat samalla laitettua puhelimen siihen pöydälle ja juteltua kun juot sitä kahvia, että halua rentoutua siitä kahvista, niin silloinhan se hoituu noin. Ja tähän on valmistettu kotimaisesta koivuvanerista, myöskin käsitelty kotimaisella öljyvahalla ja täysin kotimaista käsityötä ja sitten täysin kopioitu Kiinasta idea. Semmoinen.